No, hyvä suoritus, että jouduttiin vähän välillä puolustaakin, mutta puolustettiin hyvin ja Jussi oli maalissa tosi hyvä ja laitettiin paikoissa sitten tarvittavat maalit. Hyvä peli oli kyllä. No, vaikea nyt nopeasti sanoa, mutta ainakin mun mielestä no se puolustuspeli oli hyvä ja totta kai oltiin tehokkaita. Sekin on tosiaan vähän vajaat se, että ei saatu maaleja aikaiseksi. Nyt se on verkko heiltä. No, Iiro ja Ruoho hyvin karmas siinä ja sain irtokiekon ja pääsin puolittain läpi ja oli tarkoitus viedä rystylle, mutta vastustajan pakki pääsi vähän häiritsee, niin olisi ollut ehkä vähän vaikea nostaa siitä, niin päätin sitten hiepsa ottaa uikoista. No ihan hyvin, että eilinen peli oli ehkä omasta mielestä parempi, mutta paikkoja oli vielä enemmän, mutta ei. En saanut maaleja tehtyä ja tänään ehkä vähän oli raskaampi jalka, mutta ihan ok tänäänkin. No totta kai se vähän vapautti, mutta ei mulla mitenkään näköistä apinaa kuitenkaan selässä ollut, että hyvä, että paikkoja tulee, niin on niistä joskus pakko saa verkko heiluun, jos paikkoja tulee. Niin.